Joo, tosiaan mä olin joku 12-vuotias. 12-vuotias, kun mä kiinnostuin noista taistelulaji-elokuvista ja kaikenlaista väkivalta- ja rikosviihteistä. Se tuli katsottua aina sitten kavereiden luona koulun jälkeen ja vähän vanhemmilta salaa. Meillä ei kotona oikein saanut televisiota katsella ja sitten aina mentiin kavereiden luo katsoa näitä videoita. Ja nämä elokuvat sitten niistä tuli hyvin tärkeä semmoinen harrastus hyvin pian ja niitä tuli katsottua melkein kaiket päivät sitten sen jälkeen kun koulusta pääsi. Ja se mikä niissä oli niin kuin näin jälkeenpäin ajatellen erikoista oli, että ne tempas mut niin valtavasti mukaan siihen elokuvan maailmaan tavallaansa, että musta rupesi tuntumaan, että mä oon osa sitä elokuvaa. Ja vaikka se kuulostaa vähän hölmöltä, mutta lapsen mielikuvitus on aika vilikas. Ja itellä tuo vilikas mielikuvitus on ollut aina lapsena ja vähän aikuisempanakin. Että mä aloin haaveilemaan semmosesta elämäntyylistä, mitä mä sieltä elokuvista katoin ja televisiosta näin. Mä olin varmaan semmonen vähän alle 12-vuotias, kun mä aloin treenaamaan sitten itse näitä erilaisia taistelulajeja. Ja ne vei mun ajatusmaailman ja ajan ja energian ihan täysin. Mä päätin silloin, että jonakin päivänä musta tulee hyvä ihan samanlainen kuin niissä elokuvissa ne sankarit, jotka aina voitti ja ei koskaan tietenkään hävinnyt. Ja tosiaan mä treenasin aika kovasti, tein autotalliin nyrkkeilysäkit ja painot raahattiin sinne ja niin alkoi tämä harjoittelu jo silloin ihan pikkupoikana. Ja sitten nämä elokuvat tietenkin muuttui hyvin pian niin kuin rajummaksi ja alettiin katsoa sitten erilaista gangsteri, mafia, väkivaltaviihdettä, kaikenlaista jännitys- ja seikkailua. Touhuu piti olla koko ajan ja niin sitä katseltiin sitten ja mua alkoi kiehtomaan se jännitys, mikä niiden elokuvien kautta niin kuin välittyi mun sisäiseen maailmaan. Ne oli jännittäviä ne elokuvat tietenkin ja pienelle pojalle tai nuorelle pojalle mä ainakin henkilökohtaisesti reagoin niihin voimakkaasti. Ja se johti hyvin pian siihen sitten, että mä aloin itse joidenkin kavereiden kanssa varastamaan tavaraa. Murtauduttiin paikkoihin ja autoihin ja ei siinä oikein mitään semmoista logiikkaa ollut jännitystä vaan piti saada ja kokea sitä jännitystä ja sitä ettei jää kiinni, se oli jotenkin se huume heti alusta pitää, että onnistui tekemään jonkun kolttosen niin, että siitä ei jäänyt kiinni. Ja hyvin nopeeta tosiaan se karkas sitten kuitenkin käsistä, että sitä ei oikein itsekään huomannut tai silloin ajatellut niitä seurauksia. 12-vuotiaana mä varastin naapurin pojan isän pistoolin vein sen salaa, kun sillä ei ollut ketään kotona ja eihän sitä kukaan tiennyt, kuka sen aseen oli vienyt. Ja patruunat ja kaikki mä sieltä vein ja aloin sitten harjoittelemaan ampumista metiköissä 12-vuotiaana. Mutta mulla oli semmoinen ajatusmaailma jo silloin kehittynyt tai jotenkin vääristynyt, että mä ajattelin, että mä voisin ampua jonkun jos siinä olisi joku riittävän perusteellinen syy tai mun pitäisi puolustaa
itteeni tai jotain kaveria. Näitä pikkukolttosia, jos niitä nyt kolttosiksi nyt enää voi sanoa, mutta semmoisia kuitenkin, ei nyt mitään ammattimaista rikollisuutta ollut eikä järjestäytynyttä toimintaa todellakaan, että se oli sitä jännityksen hakemista. Sitä kesti siinä sen 2-3 vuotta. Ja sitten mun vanhemmat sai työkutsun Tansaniaan Mwanzaan koulukodin opettajiksi. Äiti sai paikan koulukodin hoitajaksi ja sitten isästä tuli sinne koululle, suomalaiselle koululle opettaja. Ja siellä mä tutustuin sitten tähän taistelulajien mestariin, tähän yhteen afrikkalaiseen kung-fu-mestariin, jota pidettiin yhtenä Afrikan vaarallisimmista miehistä. Ja hän alkoi sitten opettaa mulle noita asioita. Se ei ollut ihan tavallista opetusta eikä semmoista, mitä yleisesti länsimaissa on näissä karatekouluissa. Ja siellä ei ollut semmoiset pelisäännöt ollenkaan. Alusta pitäen siellä tehtiin niin kuin selväksi, että vyön värillä ei ole mitään merkitystä ja se ei ole urheilua, se ei ole harrastus, vaan se on selviytymiskeino. Ja tietenkin Afrikka on vähän erilainen maa kuin joku Suomi, että ne ihmiset todella tarvii niitä taitoja oikeasti eikä leikisti. Se mikä sitä teki vielä erikoisemman oli se, että tämä mun opettajani oli hyvin syvällä noituudessa. Afrikassahan tämä noituus on hyvin yleistä ja länsimaissahan sitä pidetään ihan afrikkalaisena huuhaa hömpötyksenä. Mutta se ei toki ole kyllä sitä. Mä muutuin ihan todella valtavasti siinä aikana ihmisenä. Ja sitten kun me tultiin takaisin Suomeen 2 vuotta myöhemmin, se 2 vuotta oli kulunut lähinnä niin kuin harjoitellen vaan noita lajeja ja niiden taistelulajien ympärillä ja niiden yliluonnollisten juttujen, jotka lumos mut aivan täysin. Minä menin niihin sisälle tietoisesti. Mä en sillä lailla niin kuin ihan ymmärtänyt, mitä se tarkoittaa mennä tietoisesti sisälle pimeyteen ja lyödä kättä päälle paholaisen kanssa. Mä ajattelin, että mä otan sen hyödyn itselleni, minkä saatana voi antaa. Mä näin, että saatana antoi kykyjä, yliluonnollisia kykyjä tälle mun opettajalle ja hän pystyi olemaan todella nopea ja käsittämättömän vahva pieneksi mieheksi. Ja mä olin sitten 17-vuotias, kun me tultiin Afrikasta takaisin Suomeen. Ja mä en ollut enää kyllä sama. Olin tietenkin kasvanut aikuisemmaksi ihmiseksi jo siinä, että oli niinku aikuisian kynnyksellä siinä, nuori mies. Paljon oli muuttunut. Lähes saman tien sitten, kun me asetuttiin Suomeen asumaan, niin se sama voima ja intohimo, mikä mulla oli nuorena pojan kloppina, 12-vuotiaana, ehkä nuorempanakin, joka sai mut varastamaan isäni taskusta, lompakosta kolikoita ja seteleitä, varastamaan naapurista pistoolia ja tekemään kaikenlaisia murtoja. Niin se sama intohimo tai riippuvuus, jos näin voisi sanoa, se oli valmiina minussa, mutta se ikään kuin pamahti pintaan heti, kun mä pääsin Suomeen. Saman tien alkoi nämä tappelut kadulla, katutappelut. Oli jatkuvasti, jouduin
tappelu, mä aloin juomaan alkoholia. Usein viikonloppuisin olin päissä, niin jouduin tappeluihin jatkuvasti ja elämä alkoi karkaamaan käsistä. Ja sitten tuli mukaan nämä rikokset ja ne tuli tietenkin paljon niin kuin voimakkaampana kuin koskaan ennemmin silloin pikkupoikana. Ja niissä oli heti semmoinen ajatus mulla, että mä haluan tehdä paljon rahaa tällä touhulla. Ja niin mä aloitin sitten sen rikollisen toiminnan jonkun kaverini kanssa. Aloitettiin tämä touhu. Myytiin hormoneja, steroideja, kaikenlaisia tämmöisiä laittomia aineita näille urheilijoille. Sitten tuli mukaan laiton viinan myynti ja sitten huumekauppa. Ja siinä vaiheessa, kun nämä huumekaupat tuli mukaan kuvioihin, niin käsityskyky siitä, mikä on oikein, mikä on väärin, niin oli täysin romahtanut mulla.